Mihin katoaa vuosikymmenten kokemus, kun työuran ovi sulkeutuu? Suomessa on valtava määrä hiljaista tietoa, elämänviisautta ja ammattitaitoa, joka on vaarassa kadota eläköitymisen myötä. Emme halua tämän tiedon katoavan. Siksi olemme luoneet konseptin. Kokeneet kertovat. Se on uusi podcast-sarja, joka tuo ikäihmisten osaamisen näkyväksi ja yhdistää sukupolvet tarinoiden voimalla. Podcastissamme ääneen pääsevät eläköityneet ammattilaiset, esimerkiksi sote-alan konkarit. He jakavat uransa opit, virheet ja selviytymiskeinot nuoremmille kollegoille ja opiskelijoille. Mutta emme pysähdy vain työelämään. Nostamme esiin myös uniikkia perinneosaamista ja käden taitoja, joita ei kirjoista opi. Formaattimme joustaa tarpeen mukaan. Pääpaino on helposti lähestyttävässä aidossa audiossa, mutta kun aihe vaatii näyttämistä, esimerkiksi harvinaisen kädentaidon äärellä, laajennamme kerronnan videopodcastiksi. Keskiössä on aina aito kiireetön kohtaaminen ja tiedon siirtäminen ihmiseltä ihmiselle. Tämä innovaatio on syntynyt yhteistyössä Metropolia ammattikorkeakoulun ikäihmisten osaamiskeskittymän kanssa. Tavoitteenamme on paitsi taltioida historiaa, myös lisätä ikäihmisten osallisuutta ja tarjota kuulijoille korvaamattomia oivalluksia. Osaaminen ei vanhene, se jalostuu. Tule mukaan kuuntelemaan, oppimaan ja inspiroitumaan. Kokeneet kertovat. Ääni, joka kantaa sukupolvien yli.